Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan hyvinkin ajankohtaisesta asiasta, joka me aloitettiin. Itse asiassa näihin liittyvät asiat jo tuossa joulukuussa vuonna 2021. Eli aloittaako Putin sodan Ukrainaa vastaan vai ei. Ja nyt ollaan sodan yhdessä tärkeimmässä kriisivaiheessa, kun Ukraina valtaa alueita. Ja mulla on täällä vakivieras eli Petteri Kallonen Perniöstä. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Uh. Kiitos, kiitos. En mä tiedä, vieras kuulostaa vähän niin kuin tällä hetkellä jo todella oudolta sanalla. <laughs> Okei, okay, joo, selvä. No tuttu sitten, hyvin tuttu mm. ja, tota, käsitellään hiukan lyhyesti tätä sotaan liittyviä asioita, koska tänään tuli jotain hyvin, hyvin tärkeää. Julistettiin. Ensinnäkin tietysti raja meni kiinni tuossa viime yönä Suomen ja Venäjän väliltä. Mutta miten, mitä, mitä sä oot? Oletko sä seurannut yhtään uutisia? Joo, kyllä. Siis suunnilleen tiedän, mitä siellä tapahtuu. Että tota, kyllä, niin kuin jotkut sitä juttelivat, että se on viisi tuntia tai viisi päivää tai jotain tuohon suuntaan, että Venäjä on vallannut Ukraina, niin kyllä tässä aika monta kuukautta on mennyt, että tota ei ole kauheasti onnistunut. Pitkä, ja pitkä pitkä, pitkä, pitkä sota on ollut. just se on tota, seitsemän kuukautta on jo mennyt. Ja mm -hmm. nyt, tota, nythän eilen, tai siis nyt tässä viime viikolla, niin oli näitä niin sanottuja kansanäänestyksiä jotka oli täydellistä teatteria. Eli aseella uhauten kaksi asemiestä meni koteihin ja suurin piirtein sanovat, että pistäpä tuohon daa. Ja sitten siellä oli se niet, niet vaihe. Sitten niillä oli läpinäkyvät äänestys, nämä, nää, tota, jutut, nää, nää laatikot, mihin laitettiin ne äänet tai siis ne äänestyksen tulokset, ja ne oli valmiiksi laitettu, siellä on 97-99 prosenttia on kannattanut liittymistä. Ja jos oikeasti käytäisiin läpi, niin sanoisin, että ehkä 5-10 prosenttia on, olisi oikeasti kannattanut. Mm. Ja tuota, vi, eilen, eilenköhän se oli, niin Putin jo julisti, että kaksi osavaltiota tai tämmöistä aluetta Putin on julistanut Venäjän osaksi ja sitten kaksi liitetään varmaan tänään. Ei laittomasti, täysin laittomasti. Ja tuota, sitten se, tässä se merkillinen systeemi on se, että tänään äänestetään YK on neuvostossa, niin Venäjän toimista Ukrainassa ja todennäköisesti myöskin tuosta kaasuputkijutuista ja niin edelleen. Mutta tämä hulluus on siinä, että Venäjällä on siellä veto -oikeus. Venäjä, joka on hyökkäys sodassa Ukrainaa vastaan, ja Putin väittää kaikenlaista muuta, niin tämä on niin irvokasta, niin irvokasta. Suomen kuuluisi olla sen turvallisuusneuvoston pysyvä jäsen, eikä Venäjän. Venäjä pitäisi poistaa kokonaan näistä, näistä ympyröistä. Mm. Niin, mitäs tuohon voi lisätä kommentti? Niinpä, Tota, hei, yksi sellainen tärkeä juttu, mä voin tähän laittaa semmoisen pienen videon loppuun, jos tota, YouTube sallii sen. Mut mä luen sen lauseen. Minusta nyt tänä aamuna tai eilen illalla on YKssa, niin ulkoministeri Antoni Linken on lausunut, USA:n on ulkoministeri lausunut tämmöisen Silloin on hyvä puheenkirjoittaja ollut, ne oli loistavat sanat. minulle se piirtyi heti aivoihin, että toi oli sellainen lause, joka tulee elämään pitkään. Se on vähän semmoinen kuin aikoinaan Kennedy sanoi, että ich bin ein Berliner, eli olen berliiniläinen, ja se liittyi tähän Berliinin muuriin. nyt tässä oli tämmöinen lause, mä luen tästä, että mä sanoisin sen oikein suomeksi niin yksi mies valitsi aloittaa tämän sodan. Yksi mies voi lopettaa sen. Jos Venäjä lopettaa taistelut, sota loppuu. Jos Ukraina lopettaa taistelut, Ukraina loppuu. Hmm. Eikö ole aika aikamoinen sanonta, sanominen? Se on niin kuin, On, ja tuohon pääsee hyvin kiinni tuo sanonta. Siihen pääsee sisäistyy tosi niin kuin, sillä hyvin, että ei jää epäselväksi, että mitä niin. tuo asia tarkoittaa, mitä tuolla haetaan. Et se, että tota, just se niin kuulostaa surulliselta, että jos Ukraina lopettaa sotimisen, niin sitten Ukraina loppuu. Niin, kyllä. Tämä, tässä on, mm. Mä sanon sitä, että, et toki Blinken voi itsekin suurin piirtein samantapaisia asioita sanoa, mutta tässä on ollut loistavat puheenkirjoittajat takana. Ja nämä on miettinyt sitä Pitkään. Ja tämä tuli sopivaan vaiheeseen, missä mm. oli hyvä, hyvä sanoa nämä. Mitä tuolla puheella haetaan sun mielestä? No sillä haetaan just sitä, että, että Putinin aika on nyt ohi. Putin mm. keikahtaa hetkenä minä hyvänsä, toivottavasti paljon nopeammin kuin mitä mä kuvittelen. Eli, eli siis hyvinkin. Miten hän keikahtaa? Jaa, en, en uskaltaako sitä sanoa YouTube ja Twitter ja muut, niin sen... Otetaan riski. Otetaanko riski? Otetaan. Tota, siellähän on semmoisia valtaklikkejä Venäjällä. Ja mm. tuota, Putin on oman selustansa turvannut 300 000 turvamiehellä. Eli silloin ympäri maata näitä turvamiehiä joka puolella sen takia, Niitä ei voi laittaa rajoille pysäyttämään tätä venäläisten ulosvirtaamista. Eli venäläiset, ne jotka voivat joutua sotaan, niin, niin ne yritettäisiin pysäyttää rajalla, mutta se ei ole käytännössä mahdollista. Ei ole olemassa niin paljon ihmisiä, eikä Putin anna näitä turvamiehiä sinne rajoille, koska hänen turvallisuutensa uh, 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 menisi. Mutta sitten sä kysyt, että miten se. Mun täytyisi olla aikamoinen selvänäkin, että mä tietäisin, miten se tapahtuu. Mulla on ihan sama, ampuuko joku Putinin tai, tai tapahtuuko vallankaappausta joku. Se, että joku tilalle tulee joku sellainen, joka jatkaa näitä juttuja ja kenties lopettaa Ukrainan sodan, mutta jatkaa muuten tätä Venäjän hullua toimintaa, niin on hyvin todennäköistä, näin mä luulen. Toivon, että näin ei kävisi, koska se on Venäjän kansan huonoksi nämä systeemit. Siellä edelleenkin 50 ihmisistä ihmisestä vähintäänkin luulee, että tämä on oikeasti isänmaallinen sota. Vastasko tämä sun kysymykseen? Poliittinen vastaus poliitikolta, että ei tässä. Sä oli muuten, että haluan jakaa yhden jutun. Mä pelasin, siis tietokoneella välillä semmoisia pelejä, missä niin kun tulee yleensä tiimiläiseksi ulkomaalainen, ja tämä on semmoinen aika venäläispainotteinen peli, semmoinen kuin Counter-Strike, ja tota, silloin joskus muu tuli niinku venäläinen tiimikaveri, ja siinä pystyi niinku mikrofonin kanssa niin tota, kommunikoimaan, niin joskus tuli ihan kysytty, että mitä mieltä saat puuttinista, Putinista, niin hän vastasi, että 50-50, että kyllä hän ihan niin fiksu kaveri on kuulemma. Jaha, no, voi olla, että hänen oli pakko sanoa näin. Tuliko se julkisuuteen vai oliko se vain teidän keskeinen juttu? Ei, se oli vain siinä pelissä. Joo, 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 joo Mutta että kyllä sä ymmärrät se varmaan, että kyllä ne venäläisetkin on, ne on, vähän niin kuin sumutettu, että mikä on fiksu ja mikä ei. Se on itse asiassa siellä, nyt, nyt ne itkien lähetti näitä sotilaita sinne, tai sanotaan sotilaita koulutettavaksi, käytännössä lähettivät ne suoraan Ukrainan rintamalle. Ja ne tulevat, siis nämä äidit ja, ja, ja vaimot ja muut, niin itki siellä ja saman tien sanovat perään siihen, että Putin on paras, Putin hoitaa tämän ja niin edelleen. Aivan käsittämätöntä, miten Putin ja hänen koneistonsa on aivopässyt nämä ihmiset. Kun, ne sit, niin, sit, niin, kun niiden silmät aukeaa, niin tajuaa, minkälaista kusetusta on ollut tämä Putinin hallinto. Ja Onko mit... Putin narsisti? On, on. Mm. Arvan, ehdottomasti on. Se on se. Mm. Hajoita ja hallitse. Joo, se on selvä. Ja tuota, sitten, siellähän näitä valtaklikkejä, mä en tärkemmin mene niihin, mutta että niitä on paljon siellä. Ja Putin yrittää pitää niistä kiinni ö, osasta, mutta se 300 000 on hänen suojanaan siellä ja niin edelleen. Mutta tässä hassuita on, en tiedä, että sä oot varmaan nähnyt otsikoita, niin 260 000 varusmiesikäistä, tai siis sotaikäistä on lähtenyt jo maasta pois. 15 prosenttia rikkaista on lähtenyt Venäjältä pois tässä pienen ajan kuluessa. Ja se on huikea pako sieltä. Noita yhden pelivyhtiön kaikki sata työntekijää evakuoitiin niin sanotusti Venäjältä tässä justiin viikon sisään. Jokainen maksoi niistä 22-30 000 euroa se yksityislennolla. Et aika huriaa juttuja tässä käsitellään kovaa juttu. Hei, tämä oli ihan niinku mielenkiintoinen keskustelu. Joo, kiitoksia kaikille, jotka ovat jaksanut katsoa tänne asti ja kanavaa tilaukseen. Ja tuota, palataan näihin asioihin. Ja me ruvetaan olemaan aktiivisia vai mitä, Esku? Kyllä mä uskoisin, että olemme vähän aktiivisempia. Mulla on Mulla on tässä pieni asunnon myynti, myynti ja ostamis. YouTube-kommenteissa voit tehdä tarjouksen Eskon asunnosta. Ai <laughs> joo, just joo. joo se, <laughs> tulla ensi viikolla kuvaukset ja sen jälkeen okay. no, joo. kyllä, tonne oikotiehen ja etuovikommiin. Kyllä. Päin, niin tota, niin näin. Mutta kiitoksia paljon ja palataanpa taas uusilla asioilla. Näin tehdään. Moi. Every member of this council. and for that matter every member of the united nations reject the sham referendum and unequivocally declare that all ukrainian territory is and will remain part of ukraine plansi tuomio alueen liitokselle sotarikoksille ja ydinaseilla uhkailuille on jälleen selvä sanoinen ja kenties nasebampi kuin koskaan aiemmin one man chose this war one man can end it because if Russia stops fighting, the war ends. If Ukraine stops fighting, Ukraine ends.